Kattokaa, mikä toi on? Mitä? En mä näe ainakaan mitään. Enkä mä. Mitä sä hourit? Kyllä se jokin on. Se on miakka. Ai vitsi, mun silmiin sattuu. Pinja, mihin sä meet? Sattuuko sun silmiin vieläkin? Sano jotain miakasta. Onpa outoa. Miksi sä pysähdyit? Vitsi kun nätti, taitaa olla keskiajalta. Oo, silmä. No, nyt mä sitten yksin. Teette? Mikäs miakkajuttu on? Tuo se minulle kirottu. Mikä ihmeen se? Onko tämä se? Se, mitä te etsitte. Täällä saa kuulla hyviä liittejä. Entäs kännykkä? No, ei sitten. Entäs kirja? No, sitä mäkin ajattelin. Tätä en mäkään olisi tätä halunnut lukea. Entäs autohyypiä? Onko se? Mitä sinä haluat? Sinä tiedätkö? Tuo se minulle kirottu. Täällä oli joku aiden manaaja ja sitten se otti teidät vangiksi ja mä toisin miekan ja nyt mä oon tässä.